tämä urheiluhan on tosi kokonaisvaltaista ja se tarkoittaa sitä, että sulla ei ole aikaa tehdä kaikkea muuta, mitä kaikki muut ihmiset maailmassa samaan aikaan tekee. Ja oikeastaan se omistautuminen myös sitouttaa sua siihen, mutta se on hirveän hyvä koulu. Siitä oppia sen jälkeen musta tuntuu, että joskus kun tämä urheilu loppuu, koska tämä ihan varmasti loppuu, se vaan niinku fyysinen suorituskyky laskee sit, kun ikä lisääntyy, niin sitä on vaan helppo ajatella niin kuin, että mä otan tästä kaiken sen opin ja hyödyn irti ja mä pärjään ihan sama, mitä mä teen sitten sen urheiluuran jälkeen, koska on oppinut ensin sen oppimisen taidon ja sitten soveltamaan sitä niin kuin kaikkea tietoa, minkä sä osaat kerätä. Ja se on ehkä niitä hienoimpia niin kuin urheilun tuomia etuja niin kuin kokonaisvaltaisesti elämään. Mut se on rankkaa, mutta jos sä et koskaan puske sun rajoja, niin ei voi tietää. Eli tää on semmoinen turvallinen tapa oikeastaan puskea niitä omia rajoja, vaikka sitten ei ole todellakaan terveellinen. Vinkit menestymiseen ehdottomasti on se, että niin kun epäonnistuu, niin oppii siitä ja jaksaa yrittää uudestaan, koska se on ihan varmaa, että aina niin tulee tapahtuu elämässä. Ja sitten se määrätietoinen eteenpäin meneminen ja positiivinen niin kun tapa ajatella kaikista asioista ja myös niistä vastoinkäymisistä, niin se tuo varmasti menestystä. Yleensä ekana puhuttaisiin arvoista, niin mä oon sanonut, että suoralle, rehellinen ja aito. Siinä on kolme niin kuin hyvää arvoa, koska jos niiden kautta toimii, niin luultavasti selvii mistä vaan tilanteesta. Semmoinen tietynlainen sinnikkyys ja tavoitteellisuus ja sitten nöyryys on ehkä hyviä, koska silloin pitää olla kunnon ja kunnianhimoinen, mutta myös nöyrä ja silloin on helppo suhtautua tilanteisiin. Nöyrä, mutta ei nöyristellä. Pelko on rohkeuden vastakohta, mutta sekään ei ole välttämättä negatiivinen asia, koska pelko myös kehittää. Mutta se, että sen ymmärtää ja hyväksyy, niin silloin sitä oppii sietämään ja silloin sen voi niin voittaa. Menestyminen on uskallus epäonnistua, tahtoo oppia siitä ja mennä eteenpäin. Ja sitten samalla menestykseen tarvitaan myös sitä positiivisuutta ja sitä kovaa itseluottamusta, että hyvä tästä tulee ihan sama mitä tulee eteen.